No niin, päivää hyvät katsojat. Tänään me tosiaan rakennetaan vähän Robloxin Bloxburgissa tämmöisen talon. Tää on ihan perustalo. Tää hoituu täällä noin 5 tonnilla. Mutta tää on siis tämmönen sanoisinko aloittelijatalo. Ja saattaa olla totta kai, että meillä menee vähemmänkin rahaa, mutta mä oon tässä näin build modissa jo valmiina, niin lähdetään rakentamaan. Täältä näin tehdään ekana lattiaa. Otetaan toi tuolta noin pois. Noin. Pitäisikö tästä teen nyt jonkun kokoisen Noin, se on siinä ja mä teen tämmösen ulokkeen tänne näin, niin siitä niin tulee tommonen iteinen, sanoisinko. Noin. Sitten mä en tiedä, että kumpi nyt olisi järkevämpää tehdä ekana nää seinät tänne. Ehkä mä teen nyt ekana nää seinät, missä täällä näin on. Mitenkäs ei. No, missäs täällä näin nyt on? Täällä näin on wall. Joo. Kyllä. Onko siinä niin valitut? Noniin. Noin, sitten se on tossa noin, tehdään noin. No, tää sisäkäynti ehkä nyt tulee. En mä nyt tiedä, vähän ehkä outoon paikkaan. Se tulee joo, se meni nyt sinne. Hyvä. Tää sisäkäynti tosiaan tulee tähän näin. Ja tänne näin vähän niinku semmonen takapihan semmonen ovi. Mennään täältä näin tänne doors. Katsotaan täältä joku hyvä ovi tähän näin ulko-oveksi. Voidaan ottaa vaikkapa tämmönen perusovi tämmöstä näin. Laitetaan noin. Hyvä. Laitetaan joku toinen tonne noin takapihan oveksi. Ehkä se voi olla ihan sama ovi. Apua. Noin. Noin. Sitten mentiin täältä näin. Voidaan ottaa vaikka ikkunat. Täältä näin ikkunat. No niin, tuolta. Laitetaan joku aika perusikkuna varmaan. Tämmönen ikkuna voisi Tohon. Sitten voidaan vaikka laittaa tohon ja pitäisikö tähän laittaa 1 vai 2? Otetaan tähänkin nyt 1. Noin, tonne noin ei tarvii. Sitten voidaan itse asiassa laittaa nämä aidatkin tänne näin ja rajataan tää alue täältä näin, missä täällä näin on. Monta kertaa nähnyt. Ei löydy. Ei se kyllä tuolla dekareissa ole. Mitenkäs se ei nyt löydy? Tossa noin. Eipä taas niin kauhean vaikeassa paikassa. Olisiko kenties tohon? Tehdään tästä takapihasta nyt tämmönen vähän
No. Pienempi. No pieni ja pieni. Tässä aidossahan menneekin. Ehkä se voisi niinku... Olisiko se nyt jotenkin niinku liitettynä siihen? Näin, tämmönen vähän oudon muotoinen. Auto ja auto. Sitten voidaankin mennä sisustamaan, värjätään tää sitten lopuksi tää meidän hieno rakennelma täältä. Me tätä vähän siirtää tätä näin nyt. Muistin just. Noin. Sitten mennään tän... Ei, rajataan nämä huoneetkin täältä näin. Jos olisi vähän tutumpi tää valikko nyt täällä. Aha. Täytyy muuttaa tuonkin ikkunan paikkaa vähän. Tossa. Noin. Saadaan tehtyä WC ja makuuhuone. Tuleekohan jos siitä niin kuin tekis... Ehkä mä teen tosta makuuhuoneesta sit vähän isomman vähän isomman, laajemman tämmösen. No, nyt toi ikkuna tulee tuohon. Laitetaan nyt tuohon noin hetkellisesti muutetaan se vielä. Siirretään tuo ikkuna sillä lailla, että se ei häiritse meidän. No, tässä menee kyllä se. Oikeaan kohtaan meni se tarpeeksi. No, mitäkäs noin. Aha, se pitääkin poistaa siitä. Sitten siinä samalla. Eihän tää ole tämän näköinen. Apua. Mentiin nimittäin rakentamaan se sieltä niin uusiksi. Tuleekohan tästä kylppäristä nyt ehkä vähän? No, tää on tämmönen vähän alkeellinen. Tännehän ei tule suihkuakaan. Yleensä näissä kyllä suihku löytyy, mutta tällä kertaa ei löydy. Sitten voidaan mennä tänne decoration. Tehdään nyt vaikka ekana toi WC, se on sen verran helppo ja yksinkertainen. Lisätään nämä ovet sitten Tää näkee, mitä ihmettä tässä tapahtuu. Oho. Jaha, mentiin vähän eteenpäin. Taakse. Täältä näkee näköjään tällä yläkulmassakin. Pannaan tätä välilyöntinäppäintä. Mä luulen nyt, että me selvitään tällä. Täältä näin se on tuommoisessa kuin... Mitä nyt tapahtuu? Kauheeta. Mitä nyt tapahtuu? Aha. Jahas. Ei oo kyllä ennen tämmöstä tapahtunut. Mikäs? Bugi. Ei tää nyt kyllä bugikaan voi. Tuliko tähän joku päivitys? Että semmoista. Vai niin, ei oo kyllä ennen käynyt Saatiin sitten videolle sekin, niin tulee pahan muistoksi. Tämmöisestä oudosta hetkestä. No, kyllä se siitä. Mentiin takaisin rakentelemaan, niin... Tuohon. Noin. Selvitäänköhän me ihan tällä 5 tonnilla? Mua vähän alkaa pelottamaan jo, että me ei ihan saateta selvitä tällä. No, jos ei selvitä, niin 5 tonnilla mä tänne vähän niin kuin lupasin, niin mä aion tehdä tämän 5 tonnilla. Mä sitten poistan täältä jotakin. Katsotaan. Täältä näin löytyy kaikki vessanpöntöt ja altaat. Pitäisiköhän laittaa tämmönen... Otetaan tämmönen ihan perus. Laitetaan nyt tämmönen halpa. Alkoi toi rahatilanne vähän huolestuttamaan. Noin. Sitten mahtuiskohan meillä muuten tänne jopa suihku, jos sen kato laittaisi niinku tohon noin.
vähän tohon noin. Tulee ahdasta. Sitten laitettiin täältä näin allas. Me ei kyllä ihan tuommoista huonointa allasta laiteta. Mitäs oikein laitettaisiin? Tämä. Ehkä mä menen tällä. Tää ei oo semmonen mikä halvin, mutta ei myöskään kallein. Mä olin vähän suunnitellut tänne ammettakin, mutta se on vähän siinä, että mahtuuko se. Kyllä se tänne näin mahtuu ihan kivasti. Laitetaan se nyt. Tuleekohan tästä näin. Siirretään vähän käsienpesualasta. Ei oo yhtään ahdasta. Tää on oikein tilava ja mukava. Sitten voidaankin tehdä tää makuuhuone. Täältä näin mennään hankkimaan peti. Vähän ajattelin tehdä tämmönen. Tää olisi niinku samalla tämmönen vieras huone kenties. Mut katsotaan se, kun ei kuitenkaan ihan niin alkeellinen sänky, että siinä ei kuitenkaan siedä nukkua. Onko nämä vähän tämmöiset? Tää on oikein hyvä. Sitten noin. Sitten mentiin tänne täytyy olla pöytä. Siirretään itse asiassa tätä näin vähän. Käännetään sitä niin vähän. Niin, ja mä voin täältä näitä laittaa tän tarkemman sijoituksenkin. Tulee tarkkaa. Noin, siihen. Siihen niin. Nyt kyllä toivottavasti ainakin mahtuu pöytä. Otetaan itse asiassa täältä näin nyt tämmönen pöytä. Yöpöytä. Katsotaan. Olisiko tämmönen? Olisiko tämmönen? Tää on TV-ständi. No kai en kauheasti nimiin kiinnittänyt huomiota. Otetaan tämmönen kiva pikku yöpöytä. Ei oo kauhean kalliskaan. Sitten kun nämä rahat ehkä alkaa vähän loppumaan. Ne aidat vei aika paljon kyllä sitä. Täytyy ehkä vaihtaa vähän halvempia. En tiedä. Mutta sit mennään takaisin unohtu työpöytä. Selataan vähän pöytiä. No mä en itse asiassa tiedä, että onko se työpöytä nyt niin pakollinen. Onko tää vähän... Tää vois olla... Jos osattaisi sijoittaa se noin. Sitten hankitaan tuoli tähän näin. Tuoli on tärkeä. Täältä. Hankitaan nyt joku vähän... Aha, tämmönen. Tämmönenkin löytyy. Onko tää... Eikö tää... Okei. On sekin näköjään. Sitten kun tää on kyllä... Jaha, kids chair. Lasten tuoli. Noin. No tommonen. Mä en nyt ala sisustamaan tätä millään pikkusälällä. Eli voisit niinku ihan itse päättää mitä tänne näin sitten laittaa. Mutta vaatekaappi on mun mielestä ihan ehdoton. Kun muistais missä kategoriassa se oli. Odotas. Ei se olisi ollut täällä. Eiku täällä näin cabinets. Kun ei ollut muuten nämä. Se oli sitten... Ehkä me mennään täältä näin kattoo. Täältä näin ainakin mun mielestä löytyy. Täältä näin löytyy. Pitäisikö ottaa tämmönen... Aika yksinkertainen. Tätä nyt tämmönen. Tää on se tämmönen aloittelijan koti vähän niinku... Mullahan on täällä näin 2 muutakin kotia. Mä voin sit vaikka näyttää ne Mutta nyt sitten aletaan
Laitetaan muuten ovet noihin, ei oo järkeä olla tätä ilman ovia laittamatta. Pikku hetki teen yhden jutun täällä. No, lähetin mun kaverille viestin, se kyseli mua ulos. Se ei nyt käy. Mutta laitetaan täältä näin build ja doors. Tää olisi aika hyvä tämmönen sisäovi mun mielestä. Laitetaan se, ettei mene noin ja ettei mene täskään noin. Aika keskelle. Katso jopa niinku ei oo ihan. Laitetaan ihan keskelle. Ihan tarkkaan. Noin, siinä. Noin. Sitten voidaan alkaa mä mietin tänne näin keittiötä tähän johonkin. Että se tulis. Mut tehdään nyt ekana tämmönen ruokapöytä. Ruokapöytä nyt on jokaisessa. Vai pitäisikö muuten yhdistää se tohon keittiöön? Ehkä mä teen ihan erillisen ruokapöydän. No mä vähän mietin. Mä katson, että millainen tästä keittiöstä tulee. Ekanahan täällä näin on kaikki keittiötarvikkeet. Laitetaan nyt ekana tämmönen uuni. Uuni nyt on aika... Laitetaan se tuohon kulmaan vaikka. Sitten yksi toinen ehdoton on mun mielestä tässä pelissä tämä jääkaappi. Laitetaan. Tää on kyllä... Onko täällä yhtään halvempia? Täällä näitä, olikohan mulla muuten täällä inventorissa mitään? Täällä inventorissa tämmösiä, ei auta mihinkään. Voidaan itse asiassa laittaa tämmönen tähän. Tää on tämmönen automaattinen oven avaaja. Pitääköhän mun... mä kyllä... Musta tuntuu, että meidän täytyy vaihtaa toi aita. Onks tääkin? Cooler. Se ei kyllä vastaa sitä, mitä me kaivataan. Laitetaan tämmönen. Tuohon noin tommonen kiva. Sitten laitetaan vähän tasoja. Täältä näin, olisikohan ne ollut... Kun ne oli täällä buildissa. Olisiko ollut? Ei ne kyllä täällä ollut. Joo, ei. Savupiiput. Täytyy löytää semmonen... Olisiko ollut muuten tässä? Ei. Muista yhtään. Ei muuten mitään hajua mikä tää on. Täällä on tämmösiä. Ehkä se oli sitten täällä decoration. Se ei ainakaan. Eiku tämähän se oli. Noniin, nyt löytyy. Laitetaan täällä näin tasot, jotta voidaan Tässä on muuten tämmönen lifehack. Sun ei tarvii maksaa yhtä paljon, jos sä venytät tätä näin. Se venytyskin kyllä loppuu jossakin vaiheessa, mutta eipä kulu niin paljon rahdoa. Noin, sitten täytyy kyllä olla täällä näin hetkonen. Täytyy olla kyllä kahvinkeitin. Vai tarviiko? Ehkä se kahvinkeitin on aika hyvä olla. Ei tuu sitten väsymys. Nyt meidän täytyy kyllä valitettavasti poistaa nämä aidat täältä. Katsotaan sitten myöhemmin riittääkö.
meillä... Eihän täällä siis totta kai ole pakko olla takapiha, että voit sitten niinku... Itse, mitä mä nyt tein? Värjäsinkö mä täällä jotakin? En värjännyt. Hyvä. Joo. Tännehän täytyy hankkia vielä sitten tätä tuolit nyt. Tästä näin ei tule mikään kauhean ihmeellinen tosiaankaan, mutta jos et siis tykkää siitä alkukodista, mikä ainakin mun muistaakseni tulee tähän peliin, niin se on totta kai tänne voi korvata sillä. Tää ovilaite tosiaan maksoi Bloxbucks, se oli semmonen oli valmiina, olin vähän ostanut niitä joskus. Mutta nyt niin ne tuolit täältä. Otetaan tämmöset tuolit. Koitetaan ottaa ne hyvään kohtaan. Jos laittais niinku... Musta tuntuu, että 2 riittää ihan hyvin. Noi. Sitten voidaan päästään tekemään täältä näin tämmönen olohuone. Täytyy nyt kun muistais oliko se nyt täällä? Aha, täällä näin on. Niin joo, täällä. Aha, täällä on erikseen tämmönen kitchen. Täällä näin löytyy sitten keittiön tämmösiä erilaisia tarvikkeita. Se ei kyllä vai oliko se täällä? Ei se kyllä täällä ollut kun muistaisi. Täällä näin. Otetaan sohva täältä näin, koska sen nyt on pakko olla. Käännetään pikkasen. Laitetaan Voi vitsi, nyt se meni sitten vähän. Yksi lisäkierros ei haittaa mitään. Lattiakaan ei naarmunut tässä pelissä. Niin. Nyt se on vähän vinossa. Sille ei nyt voi mitään. No, laitetaan sitten TV-taso. Sehän taisi olla täällä näin. Opin vähän uutta. Basic TV-stand. Tämmönen. Laitetaan vähän kauemmas. Sitten täällä näin oli Electronics. Täällä. Täältä näin. Meillä on nyt varaa tämmöiseen putkitelkkariin. Tää on tosiaan vähän tämmönen, että jos tahdot telkkarin, niin 5 tonnilla, niin ehkä se on sitten se kaikista kannattavin Old TV:stä. Tämmönen. Mutta nyt mehän tarvitaan muuten katto ja valaistuskin tänne. Mä en nyt valitettavasti pysty pitämään siitä mun lupauksesta kiinni. Meidän täytyy mennä töihin. Ai että, päästään töihin. Bloxburgin hienoon työmaailmaan. Koska mulla ei nyt ole ajopeliä tällä tässä plotilla, niin täytyy mennä teleportaten. Kävely olisi ollut ehkä vähän turhaa hidasta tähän hommaan. Tässä spawnaamisessa aina kestää vähän. Otetaan noin tuosta pois. Ja mennään kassatyöntekijäksi. Täällä näin onkin ja... Aha. Näinhän se ottanut. Noniin. Sitten aloitetaan. Ja täytyy kysyä uusiksi reseptiä. Tähän jäi ihan kaikki ohi. Joka päivä töissä.
Siinä niin. Hyvä. Sitten seuraavaa tilausta. Noniin. Jaha. Nyt kyllä menee vähän huonosti. Hidasta toimintaa. Palautellaan. Tikkaan saa aina laittaa palautetta. Tahdoksi niitä juomia? Tää tilaus menee nyt kyllä erittäin huonosti. Tai yleensä kyllä. Kun mä vähän keräilin rahaa tätä varten, niin aika hyvin kyllä meni. No niin, ehkä mä nyt löysin sen tahdin. Large. Hetkonen, eikö se ottanut ranskiksi? No. Ehkä sä sitten otit jotakin ranskiksi. Ei oo minun vika. Sanoit niin nopeasti. Musta tuntuu, että me nyt otetaan täältä näin tonni matkaa ja sitten mennään takaisin kotiin. Tähän Bloxburg kotiin tietenkin. Aha, okei. Vähän myöhäistä täällä Bloxburgin maailmassa, niin no millään virkeimmällä päällä näin. Aha. Sitten ollaan sairastumassakin. Mikäköhän mahtaa olla sairaus? Kerran on itse asiassa kokeillut sairastumista ja siitä tuli semmoisen $700 laskut. Eli jos tahdot säästää rahaa, niin älä missään nimestä sä sairastu. Tässä pelissä. Se on huono asia. Sanoin, älä sairastu oikeassakaan elämässä. Hyvä vinkki. Älä sairastu. Aha, meillähän on nyt vähän ylirahaakin. Nyt minä häivyn töistäni. Joo, build modissa se ei onneksi vähene, niin ainakaan toivottavasti. No, go to house. Palkkakuitit kilisee. Noi, kyllä sitä tuli vähän enemmän kuin tonni nyt tienattua. Ei se mitään. Aha, ei juhlia. Tosta. Mä tosiaan sen takia tässä näin on niin valosaa ja tuolla ulkona on pimeätä. Mä oon täältä näin säätänyt. Täältä näin voi säätää aina valoisuuden. Niin on sieltä niin säätänyt, jotta näkee. Mutta sitten laitetaan valaisimet. Laitetaan tämmöset. Nää on mun mielestä just tämmöset Bloxburgin tämmöset. Nää on ne mitä aina kaikissa paikoissa käytetään täällä. Nää on myös halvat, eli varmaan sen takia. No laitetaan tää nyt tuolta pois. Sitten mennään buildiin otetaan täältä roof. Musta tuntuu, että me otetaan tämmönen ihan tavallinen katto. Tämmönen pyramid floor. Pyramidi tämmönen katto. Hetkonen, onko siinä muuten? Channel. Laitetaan onko siinä tehdä siis sillä jos vähän eteenpäin taas. Onko siinä tehdä tälleen? Voiko? Minä sitä tiedän. Aha. Noin. Okei, no niin, tää maksaa. Kai se nyt on pakko. Noin. No niin, nyt meillä on oikein hieno katto. Oliko järkevää? Menipä ainakin rahaa. No. 500 mä sitten jätän tähän. Koska sitten niinku
Se on niin kuin me tienattiin vähän yli siellä töissä, kun on. Jätetään 500 sitten yli, niin no, onko se nyt? Onko se yhä sillä on? Siellä kun saatiin siellä töissä niin paljon mania, niin se on aina harmillista. Ei oo kiva, kun saa liikaa rahaa. Noin. Noin. Ja me värjätään tää, koska se ei olisi kiva, että jos mä ette osaisin värjätä tällä tietokoneella. Onko se täällä näin? Noin. Näytetään materiaalista olisiko tämmönen ihan semmonen perus? Jos sen saattais. No. Eikö se muuttunut? Eikö se muuttunut? Ei, kun mä ostin tänne näin jotakin. Mitä ihmettä. Jaha. No. No kai se nyt. Siis tämähän on pelkkää rahan tuhlausta. Otahan materiaaliksi ton. Noniin. Nyt. Tämmönen. Sitten voidaan mennä laittamaan tänne näin nyt joku kiva aita. Nyt kun meillä on täällä näin toi värjäysjuttu pois. Jos me löydetään tarpeeksi halpa aita, niin sitten taas mä kadotin sen. Herra jestas. Missä täällä on se? Noniin täällä. Noniin. Eikä me nyt tämmösiä. No ehkä vähän. Joo, musta tuntuu, että tai ehkä me voitais riittäisikö rahat jos mä täältä näin ihan pienen osan tänne näin voi sitten vaikka halutessa rakentaa jonkun kivan terassin. No, joku kiva. Aha. Siinä niin noin. Valitettavasti emme nyt onnistuneet haasteessa. 5 tonnilla taisi mennä 6 tonnia vähän yli. Nyt voidaan mennä katsomaan, mitä me saatiin aikaiseksi. Täällä näin eli tällainen siis toimii tämä automaattinen ovenavaaja. Tämmönen ei ole nyt kauhean kummonen täällä näin. Täällä näin voi päästä jotakin ruokaa ja saataisiko me nyt ei. Mennään ottaa täältä näin jotakin. Täällä näin vaikka ja mitä. Tätä on yksi birthday cupcake. Syödään ihan kerralla kaikki. No. Noin. Totta kai näihinkin olisi voinut. No niin, näin. Nyt se poistuu. Totta kai näihinkin olisi voinut laittaa semmoisen automaattisen oven tunnistamaan, mutta ei nyt ehkä viittinyt. Amput saa sitten tolla tavalla pois. Päälle. Noin. Sitten tässä näin on tämä meidän oikein hieno olohuone. Se on ehkä aina. Aha, ottaa ovi vähän kiinni. No, tää on vähän ehkä tämmönen pienehkö, mutta tää on mun mielestä aika hyvä tämmöiseksi aloittelijan. Ja no tässä näin ei nyt myöskään ole tätä, mutta täällä näin on sitten tämmönen pikkukatoskin löytyy. Mutta kuten mä sitten lupasin, niin mä voin näyttää ne mun muutkin kodit, ne 2 muuta. Tosiaan ne on valmiskoteja ja sitä toista mä oon muokannut
jonkin verran. En mä nyt oikein tiedä, mutta saadaan yksi on tämä Luxus Home. Tätä näin mä oon muokannut. Ja täällä näin on itse asiassa mun tämän pelin kaikki pokaalit. Täällä näin on. Tää on sitten vähän isompi yksilö. Täällä näin on ihan tämmöset. Niin on ne pokaalit. Pokaalit näkyy tässä. Täällä näin tää kuntoilusta ja toi on semmonen Halloween. Tääkin on Halloween, tää on joku burger. Sitten täällä näin on kaikenlaisia tämmösiä joulun. Vähän niinku joulukalenteria. Premium mulla tosiaan löytyy siitä, niin on annettu pokaali antaa tämän pelin. Mutta Premiumin avulla sä voit esim. Tosiaankin myös valita sitten sen et millä tontille sä tahot mennä. Täällä näin on vierashuone, vähän ruokia näkyy siellä. Sitten täällä näin on vierashuoneen WC. Tämmönen. Sitten keittiö. Ja jos ihmettelette tätä uunimäärää, niin on tosiaan vähän kokkailu ja koittanut saada ruokaleveliä vähän ylöspäin, että saan uusia ruokia ja palkinnon siitä. Täällä on aina sitten automaattiset valot. 90 tonnin dollarin auto. Tommonen, olisiko tää nyt jeeppi. Sitten täällä näin on olohuone, takka, piano, kitara. Tätä mä kutsun tämmöiseksi työhuoneeksi. Täällä näin on, minkäs merkkinen on läppäri. Osulum. Semmonen. Ihan hyvä merkki. Täällä näin on tämmönen 500 Bloxbooksin pelikone. Mä otan itse asiassa vähän pelata. Tässä ei tosiaan tapahdu oikein mitään. Tää kasvattaa vaan semmoista pelipalkkia täällä näin kun on täällä skills. Niin näistä näin sitten saa kaikki pokaaleja ja niitä kasvattaa aika hyvin tätä gaming. Mutta eipä siinä sitten. Sitten kuntoilu. Tässä näin on kirjahylly, vähän ugaa. Kylppäri. Sanoin, ei toi kyllä ihan kylppäri oo. Toi on tommonen WC, jossa on kylpyamme. Sitten täällä näin on tämmönen. Tää taisi maksaa 340 Bloxbooksia. Kasvimaan, näistä saa muuten rahaa kun nää harvestaa, mutta mä en nyt. Sitten tällainen on pool, sauna, tää maksaa 800 Bloxbooksia. Se saa myös sitten kun on saanut ton kuntoilulevelin oikeaan kohtaan. Ja sitten täällä näin on pikkuvaja. Tämmönen ruohonleikkuri löytyy. Grilli on jäänyt tohon. Se voi jopa jäädä siihen, että nämä kaikki vesiaktiviteetit tässä näin on myös Bloxbookseilla. Ja toi sauna tuolla, mä oon sen tosiaan saanut siitä kuntoilujutusta. Siinä olikin sitten tämä talo, tämmönen nopea house tour. Sitten mä esittelen vielä sen yhden, tää oli tosiaan siis myös valmistalo. Sitten mä esittelen sen toisen valmistelun, tätä mä remppasin jo. Mutta tätä, minkä mä nyt näytän, tätä mä en oo itse asiassa rempannut melkein yhtään. Et mä oon lisännyt sinne niinku vaan ulkovalot ja sitten pyörän, jolla mä sitten kuljen. Muuta en, ja aurinkopaneelin on lisännyt katolle. Onpa kotilaskut vähän halvemmat. Se on tämä Summer Gottage. Tää itse asiassa mun ymmärtääkseni tämmönen leirintäalue. Aha, tulva. Ollaan nopeasti. Eli nämä valot mä oon tosiaan tänne näin lisännyt. Ja sitten täällä katolla näin näette tossa noin aurinkopaneelin. Tossa. Toi on
kallein. Ja niin, sitten tällainen on tämmönen kiva laituri. Ja tässä näin on tää pyörä, jonka mä ostin. Ilman sitä tästä ei kyllä olisi tullut mitään. Sitten tällainen on leirintäalue. Sitten täällä on, nää taisi olla WC-tilat. Joo. Kivasta vanerista on tehty toi. Ja tällainen on suihku. Kivasta vanerista on siis olin sanomassa, että on kivasta vanerista tehty noin kaikki seinät ja ovet. Sitten täällä näin, tää on ymmärtääkseni leiriläisten tämmönen kämppä, jossa ne sitten yöpyy, tämmönen kiva makkari. Sitten täällä näin on olohuone, vähän uudempi telkkari, kamina ja keittiö. No ja sitten täällä näin on vielä tämmönen yksi rakennus. Tää on sitten ehkä tämmönen leirijohtajien kitaraa. Voi katsotaan miltä kuulostaa. Joo, semmoista. Sitten täälläkin on kamina, olohuone. Ehkä vähän parempi keittiökin. Ja parempi makuuhuone, tai siis, no, totta kai on, no mä itse asiassa tiedän, että onko tää jopa parempi. Mun mielestä tää on paljon viihtyisämpi, että mutta joo. En siis totta kai ole varma, onko tämä leirintäalue. Itse epäilen todellakin, että tämä on. Ja sitten toisena en ole varma, onko tämä mökki, missä me nyt äsken käytiin, tämä vain niiden ohjaajien ja tämä vain niiden leirille osallistujien, mutta semmonen video tällä kertaa. Ja tosiaan se kynttilöiden tekovideo, se nyt viivästyy valitettavasti viikon. Mutta se tulee sitten seuraavalla viikolla, jos mä muistan ottaa mökiltä yhden semmosen keittolevyn. Mutta semmoista. Sitten kun katsoit tämän videon ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Se olisi siihen asti. Moikka ja näkemiin.